Terve! Ette ikinä arvaa, mitä mä löysin. Ja tänään meillä on ruokana luumukiisseliä. Onko se? Ei voi olla totta. Isma, kiitos! Ja Seppo, illalla juhlitaan takahuoneen siivoamista. Mitä helvetti? Seppo. Siis kun me levittiin netistä semmonen osoite, jossa oli just meidän telkkari. Ja me ollaan melkein varma, että se on viety täältä. Niin varmaa, joo. Ja Seppo soittikin jo siihen numeroon. Seppo. Jokos arvaat, kuka siellä vastasi? Sonne! No kuka? Ai minä vai? Seppo, jos sä oot vaan sekoittanut nyt. Jos sulla oli siinä kännykässä vaan Ismon numero. Eikö Seppo Eihän soitti se mun nyt kännykästä mitenkään ja siinä käy ei ole päinsä. Ismon numero. No sitten tässä on varmaan sattunut joku sekaannus. Meidän telkkari on hävinnyt, siitä on myynti-ilmoitus netissä ja siinä ilmoituksessa olevaan numeroon vastaat sinä. En ikinä. Miten sä oot voinut semmoista tehdä, Ismo? Miten muuten toi rasiakaan tänne löytynyt? Ismo, onks tää totta? Joo. No mitä väliä sillä on? Siis, onhan teillä vakuutus. Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? No hei. Ja mene sinä aikaskuluksi vaikka makuupuoleen. Voi saakeli tätä elämää! Lavastitko sä tän murtovarkauden? Mitä ihmettä se sua liikuttaa? Sinä selittäessä oot jäänyt kiinni jo! Kerro totuus. Mulle tuli homoja taas seurakunnalta. Hautojen hoitomaksut oli erääntymässä, enkä mä tiennyt, miten muutenkaan mä olisin ne hoitanut. Me otettiin sinut tänne sillä eholla, että sä et enää pelaa. Enhän mä enää pelaakaan. Mulla on velkoja. 33 €. Käsittäkää nyt, että ei tää ole kovin helppoa mullekaan. Mitä Ismo on pelannut? Uhkapelejä? Missä? Se on niin, että Ismo on pelannut kaikki asuntonsa, työpaikkansa, rahansa. Niin on, ja ottanut lisää velkaa. Ja sitä mä sit vielä varastaakin! Mitä? Ja Seppo, mä oon lyönyt Taniaa. Mun vakuutus sen kuitenkin korvaa. Kyllä se on varastamista. Mitä? En mä oo ehtinyt mitään vielä myymäänkään. Haetaan ne laitteet tänne takaisin, pistetään paikoille ja unohdetaan koko juttu. Vastaan mulle yhteen asian rehellisesti. Aivan varmasti. Kävelsit sä sen kihlasormuksen, joka mä ostin Ullalle? Sen, mikä oli kateessa, mikä löytyi sitten tuosta pöydältä lehden välistä. En. Ole hyvä ja poistu. Miksi? Mä puhuin totta. Pakkaa tavaras heti! Miksi? Ismo, miksi et sä pyytänyt apua? Saako Laitelan poika lainaa? Ei. Apua ja apua. Miltä sä et sellaista saa enää ikinä? Paska.